Meillä on tosi innoissamme Nazigin kanssa tästä teoksesta, jonne sävelsi tilaustyönä meille. Katri Kirkkopelto kuvitti Sakari Topeliuksen näytelmän Lintu sinisen lasten satukirjaksi. Ja tähän satuun Jonne sävelsi musiikin. Ilkeä äitipuoli Sibylla. Hän esittäytyy seuraavaksi. Ja tämä Sibylla kun astuu huoneeseen, viheltää kylmä tuuli hänen perässään. Sydäntä riipaiseviin tuskan huutoihin. Sibylla saa nimittäin vihiä siitä, että tämä sininen lintu vierailee Florinan luona ja haluaa vahingoittaa, tappaa tuon sinisen linnun. Ja nimenomaan tämän taikurien taistelun kohdalla. Siinä aloitimme äänitykset. Lopussa on sellainen kohta, jossa siis langetetaan kuolon isku. Siinä kävi sitten niin, että langetin sen kuolin iskun sormelleni. No, minulla oli sitten ihan omat veriset kamppailut käynnissä tuolla koskettimilla. Tiedätte, että se on sydänverellä tehty.